Ja taas takas. Katos tolla. Tollolla on nyt taskulamppu tai mitä niin. Missä? No tää. Hei, jokunlainen lamppu. Mä tein susta rukkaa. Älä nyt mua hakka. Sori. Mä en nyt vittuus täysin. Noin, nyt se löyny pää irti. Ja hetkes poikki, se on ihan justiin. Moi. Tänne tulla takaisin. Tällä luun. Missä sä se sykkäni tosta? Onko oli? Tossa on toi. Mikä? No se palo. Ilmeisesti. No mulla on nälkä, ei oo ruoka. No, oot mä kato muu mulla, ei oo. Ei oo mitään juotavaa. Ei. Mitä nää apinat täällä tekee? Taidaan kuolla nälkä. No voi pitun jumtti! No terve sulla. Huti. Ai. Ja mä kuolin. Jee. Yeah. Aijaa, mulla oli vaan yks HP. Nyt voi. Enpä pysty parantaa, saatana. Entä sä äitiltä hampakurkku? Joo joo, sun on paska se tarvitset, joo joo. Joo joo, ei tarvitse näyttää 2000 kertaa samaan aikaan. Mene nyt saatana apina sinne. Ihan tämmösen tuntteen. Haista paska. Onhan täällä sitten. Nyt mä rään taas. Ei nyt helvettiin siitä. Mä näen. Kuole. Vitun. Poro. Heippa. Voi nyt vittu. Oota. Lisko. Tähän meni hyvin. Lisko. Tänne saatana. Aamu tuli. Älä, ihanko totta? Mikä tuolle taivaalla on? Kuoli. Kuoli. Mä kuva kuoli. Mä en huomannut. Voi vitun aasi on täällä. No älä, siellä on en aasi. Jäljuttele teilenkaan. Näköjään tuolla on kaivoskin. Joo. Mä sitten niitä pääjuttuja tänne. Sitten tuo kämppäkin palaamis. Jos vihdoin ruokaa. Joo.
No vitu valopää on pää. Valopää? Ja juuri se. Hyökkäämässä mua päin. Mene hoitoon. Missä hoitoa täällä pelissä? Jossain. Mä kuolen kohta. No ootan nyt, kun mä hakkaan tätä puuta. No tuu tänne! No ootan nyt, kun vasta kaatuu, no voi vittu sun kanssa. Vittu tää vammanen, että sä kävee. No tuu tänne, niin mä tuun. No en pysty tulee, kun mä oon maassa jo. Vittu valopää, mä tapaan sun, kun pärkälö! Mitä sitä rukkas? Vitu vammanen homo! Tuuttaa saatana tämmönen. No mitä helvettiä sä huijut? Josta? Saatana moneks kohan kuolema tää on mulla? No en tiedä, kun minä tuota kämppää käy varaa miina saatana. Tää on mulle varmaan sadas kerta, kun mä kuolen. Ois kannattanut se kämppää ennäs. Katos, täällä on nyt kaikki alla. Mhm. Ainakin kolo. No terve vaan sulle. Puu kaatuu. Sori vaan, mulla on kaveri takana. Me helvetti! No tuu nyt tänne, niin älä rupee painiin. En pysty sprinttaamaan. Koko aika. No niin, kiitos. No, no niin, kämppä valaamis. Hiilaa mut ensiks. Vittu, kun ei pysty! Alphabi. Niin hemmetin kaukan. No niin, varmaan onkin. Vittu nää juntit kävelee täällä, vittu mä haen kota haulikon. Älä en mä näin mua. Sois. Hähä, oot kuur. Talohon suoja. Mä haluat ainakin suojainen. Paremmin kuin se sun. On kuollut koko aika. Näillä hienon näköinen Bart. Mitä se ovi kiinni? Noin. Se menee itestään kiinni. Mulla ei mennyt. Sä tulit toisen asisen. Oho. Mä oon nyt tenissin. En oo menossakaan, kun tää laki. No vittu, kun tuut sieltä saatana lyömään, vittu! Tuo tää golfmaailma. Vittu saatana. Tässä on isompi talo, saatana. No terve vaan teille. Varo. Juri. Huti. Huti, huti, huti. Ja selvästi. Helvetti.
Au. Joku on ollut luvan tykkää, että hyytää tämän pitun pelaaja. Vittu kai pysyis hiilaamaan saatana. Elikkä en. Lukeeko edes pidä eilen pois? On semmonen kuvaa puukupaa saatana. Sun kannattais tänne, näkö mun kämppää teleportata, kun se pääsi heti takas. Vähän vaikeaa, kun mulla ei oo mitään. Edes ase. No mitä helvettiä sä vammanen huijot? Voi saatana! Tee vituuttaa tää peli. Kun mä tää niinku tallentaa tänne mun kämppäni, niin pääsee takas heti. Eikä pääse. No pääse, kun mä tallensin sinne. Mä tallensin tuohonkin, ei se mua teleporttaa sinne. No mutta teleporttaa tänne. No vaikka ei. Joudun aina aloittaa tuolta hemmetin pitun lentokoneen. Hälvää. Haluaako joku jalasta? Rumasella. Rumasella. Haluatko kätellä päivää? No meni vitu hoitoon, saatana! Tee pituuttaa tää peli. Kun ei saa ikään tehdä mitään rauhassa. Au. Jaha, mä en tietysti joutu tänne sitten. Jep. Ei minua teleporteta. Noin. Tää paskapeli on niin vitu vammanen. Vittu, kun pääsee jo tarpeesta sitä pelistä kohtaan. Tää mun puhelinkin taas tekee. Porti tää aittaa, mutta kun joku tuli tappaa mut. Saatana. Tommoset kiviaikaiset paskapäät. Vittu saatana, hain tuota haulikon saatana tässä pelissä. Jos sais. Hodaan tän pelin ihan justi. Jos osais saatana.
No vois leikkää vähän näitä pätkiä kyllä. Mitäs helvettiä no vitu puhut pölytty menee tonne taivaaseen. No loppu saatana, kun tää on muutenkin niin paskapeli. No ei. Mitä? Tuo sun tuo hieno aita. Aina jos herkkupoika tulee varmaan kohta. Aha. No terve. Ei luvi. Mä en juoksen takas kotiin. Ei saatana tää peli minä aina alas, kun vähänkään väärää paikkaa. No niin, sinne meni vittu tämän pätkin. Musla, uskallatko tulla? No vittu ovi maahan, vittu saatana peli tuuttaa. Uskallatko? Et uskalla. Au. Sori. Ton nyt chartsaus käys vaan teki minne tolla. Hei, kanipää! Kanipää. Mä teen noista rukkaset. Paino yhä edelleen ei. Ei. Siis reispaa penaa tonne kotiin. Vaikka johonkin muu halleen hallennaitteen. Ihmeen siitäkään myötä. Rispaa verran. Tuu takasin vittuun liskon, mä teen susta kappurusta. Joo, voisin lopettaa tämän pelailun tähän ja ensi kerralla sitten uudelleen, kun on enemmän hermoa ja kaikkea, niin... Mutta mun mielestä ensi kertaa se on moro. Olisiko suuri mitä sanottava? Eipä oo. Joo. Sommoi. Sommo.